Kuulkaa lapset, joulupukki lukee teille ihan itse omia muistelmiaan. On Paavo Poro päässyt lauluun, kun kaivoi maata Lapinmaan. Niin mikäs osuikaan sen sorkkaan, kun joulupukin muistelmat. On kirja vanha repaleinen, ja sitä pitää ehostaa. Pian teemme matkan omituisen, sen pukki piakkoin varmistaa. Nyt voidaan saatu silmät laittaa, silmille vauhdin niillä saa. Se vauhti meille voimat antaa, sukeltaa vaikka aikaintaa. Ensimmäiset lahjat jaetaan. Minäpä kerron. En unohda sitä koskaan. Kun olimme tervehtineet, Samuel Tonttu yllätti minutkin. Hänellä oli olallaan pieni säkki täynnä lahjoja tämän tuvan lapsille. Ja voi miten kauniisti ne oli kääritty sammal kääreeseen. Paperia kun ei silloin ollut. Ympärille oli kääritty jos jonkinmoista jäkälänauhaa. Ne pienen töllin lapset. Muistan vielä toisetkin 1000 vuotta. Lasten silmät loistivat kuin pohjan tähdet, kun he näkivät mitä Samppa kaivoi säkistään. Ne ovat joululahjoja kilteille lapsille, sanoin minä. Lapset saivat lahjansa ja minä sain pitää heitä sylissäni. Sitten tuli huippuhetki. Lapset lauloivat minulle kauniita lauluja ja tupaan syntyi kaunis hetki. Vaikka kesken oli meidän kiireinen retki. Laulussa kerrottiin joulun rauhasta ja kiitettiin Jeesuksen syntymää ja hyviä tekoja. Niin, kun hyville tavoille oppii, ne säilyvät aikaintaan.